kokeillaan seuraavaksi vähän vastuksen värikohdeja. Ja tuota, tuossa näkyy nyt lailla yksi esimerkki tästä isommaksi. Eli tässä on ideana se, että voidaan suoraan katsomalla tuo vastus, niin nähdään millä kokonaan se on. Lähdetään lukemaan sieltä päästä, missä nämä viimat on lähempänä tämän vastuksen päätä. Ja näissä nyt on joko 4 tai 5 viivaa. Joka tapauksessa aina nämä kaksi ensimmäistä antaa kaksi merkitsevää numeroa siihen vastukseen. Jos meillä on 4 rantua, tuo antaa kertoimen. Viimeinen antaa toleranssin, eli millä tarkkuudella vastuksen arvo pitää paikansa. Vastaavasti, jos meillä on 5 viivaa, niin kuin tässä alemmassa, niin meillä on 3 ensimmäistä antaa merkitsevät numerot, 4 antaa kertoa. Ja 5 toleranssin. Esimerkiksi joka näkyy ekstreemi. Tuossa on tuolla vasemmalta pelähittää lukemaan, niin siellä on punainen tai anteeksi ruskea, musta ruskean värit. Sitten tuo viimeinen on se toleranssi, eli katsotaan sitten värikoodistusta, mitä se ruskea, musta ruskea nyt oli. Ruskea, musta ruskea, 4 rantoa, eli 1-0 ja kerroin 10, eli sen tämän perusteella olisi 1-0 ja sitten vielä tuota se 1 lisää, eli 100 ohmia. Katsotaan, että paljonko se nyt sitten oikeasti on, niin otetaan tuosta mittari ja pannaan tuonne ohmiasteikolle. Todetaan, että se on 27 suurin piirtein oikein. Sitten semmoinen juttu, että nyt tämmöisessä kannattaa sitten käyttää vastusten mittauksessa näitä hauenleukoja. Eli nämähän saadaan kiinni tähän banaanijohtoon tämällä tuolla reikään. Ja tässä olisi tämmöinen kanen, sen saa kiinni vastukseen. Koskaan ei saa itse olla kiinni tässä vastuksessa silloin, kun sitä mitataan, nimittäin ihminenkin on sähköinen komponentti ja jos tämän mittauksen tekee, niin kuin minusta se tulee tehty, että otetaan näin kiinni. Se näyttää sun melkein samaa, mutta niin kuin se voi olla isompikin se ero. Ero joissakin tilanteissa, eli minä olen itse tässä rinnankytkeytyneenä nyt vastuksen kanssa, eli se nyt antaa yhden omin virheen, joka on tietenkin aika puhuttu siitä, että DC-resistanssi on mega ohmi. Se ei tuossa tuo enempää nyt vaikuta rinnan kytkennässä. Mutta niin, koskaan ei saa niin itse olla siinä kytkentöneenä siihen kytkentään silloin, kun suorittaa mittauksia. Ottaa sitten seuraavaksi, kuten tuossa, mitä tuommoinen digitaalinen ylemittari näyttää purettuna. Jos tulee tarve. Eli tässä oli tuo paristo mennyt loppuun, loppumaan mulla tästä toisesta yleismittarista johtuen siitä, että olin unohtanut siihen viikonlopuksen virrat päälle, eikä tässä ole automaattista poskytkentää. Se oli tyhjentynyt, mutta täällä näette nyt, että tämä on sisäisesti yksinkertainen. Onhan siellä piirilevyllä tavaraa, mutta tuolla näette nuo pari sulaketta, jotka sitten pitää vaihtaa, jos kärähtää. Tämä on nyt semmoinen malli, jossa on 2 kappaletta sulakkeita. Eli täällä on myös tälle korkean virralle, tälle 10 ampeerille. Anteeksi, tässä on 5 ampeeria maksimivirta. Sille omaa sulake. Sitten tälle pienemmälle. Tässä malleissa, niin kuin tuossa tässä keelisessä mittarissa, niin on tälle matalammalle valitukselle sulake. Seuraavaksi voitaisiin katsoa sitten tuo reikälevytoiminta, eli nyt kun meillä on noita vastuksia esimerkiksi mitataan sarjassa tai rinnan, niin ne kannattaa kytkiä tämmöiselle reikälevylle. Tässähän tämä toimii niin, että vaakasuuntaiset reijät on
Tällä metalli liuskalla yhteen ja sitten tällä reunassa oleva olevat liuskan kuin tässä pystysuunnassa yhteen. Ja nyt jos laitetaan kaksi vastusta sarjaa, niin halutaan mitata niiden yhteen resistanssiin, niin silloin nämä siis täytyy laittaa näin, että ne on eri liuskoilla. Näitä levyjä on siis monenlaisia eri mallisia. Tässä on esimerkiksi tämmöisestä isommasta proto-alustasta, jossa nyt mulla on jotakin operaatiovahvistimia. History Italian. Nyt jotakin vähän muuta työtä varten siihen jotakin, mutta näitä siis erilaisia löytyy. Tämmöinen pieni riittää ensimmäisessä töissä. Eli nyt jos vastuksen kytkee näin, että molemmat päät samalla liuskalla, jota aika paljon näkee kuitenkin tuossa edelleen. Tämähän on nyt oikosulussa. On samalla liuska. Tänne laittaa mitä tahansa virran, se kulkee suoraan tuota liuskaa pitkin. Se ei kuule käytännössä ollenkaan. Aina oltava eri liuskoilla. Suuttaan siihen toinen vastus sille kaveriksi. Vaikka sarjan toinen tuommoinen sadan on vastus. Sitten kytketään näin, että se on tuossa. Tuolla keskivälillä ne on samalla liuskalla. Tästä niin mä sitten jatkuu. Jos halutaan mitata tämän sarjan kytkennä resistanssi, niin sitten laitetaan nämä. Ne ovat, jotka on kiinni tuossa mittarissa tuonne paikalle ja tuolta. Se on sarjassa olevat vastukset summa. 195 on tämän sarjan. Sarjan kytkennä resistanssi. Vastaavasti, jos ne halutaan rinnan, niin silloin laitetaan ne. Vai että ne on molemmat jalat samoilla liuskoilla. Sehän puuttuu tietenkin. Oli. Niin tulee 1/100 plus 1/100. 2/100 niitä käänteisluku on 100/2, joka on 10.